Totanoin, heippa vaan, Tontsa täällä. Totanoin, tänään mä taas teen tätä FIFA Worldin, niin FIFA Worldista Let's Playtä. Ehkä sarjaa, missä mä yritän päästä Divari 1 ja mä saan avata vain pakkoja. Totanoin, tässä on jo aikaa, kun mä teen viimeksi video, ehkä nyt melkein 1,5 viikkoa, jopa 2 viikkoa. Ja FIFA 14 on kuolemassa, joten mä en tiedä, miten tää nyt tulee menemään tää sarja eteenpäin. Mä yritän ehkä jatkaa, jos mä pystyn, mutta mä tuun kyllä tekemään FIFA 15 ja muihinkin peleihin, niin muistakin peleistä videoita. Ehdottakaa mulle myös muita pelejä. Mä se viime videossakin jo sanoin, että mulla on vähän koulukin, niin ja harrastasit vielä aika paljon aikaa, joten vähän hankala välillä tehdä näitä videoita, mutta mä teen niitä silloin, kun mä kerkeen, ja toivottavasti se riittää. Mut mulla on jo, onks mulla jo 25 tilaa, ja siis ihan yhtäkkiä, ihan niinku tyhjässä tullut näitä tilaa, ja mikä on aika siistiä. Mulla on tää shopissa 2 juttua, mitä näissä voi olla? Mulla on 2 packia, toinen on niinku sopimuksia ja toinen on 4 pelaajan pakka, mut siis joo. Ehkä me saadaan tästä kontrakteja, nää on tosi tärkeitä. Ja sit meillä on vielä 1 kultapakka ja Espanjan liigaa pelaaja on tosi kiva saada. Tai sit sellainen, mikä myy tosi hyvin. Me saadaan Espanjan liigaa pelaaja, joka meillä jo on. Ei. Luultavastikaan ei tehdä ku tällä jotain. Tää me voidaan pistää transferlistillä ja mä en usko, että näistä kumpikaan myy, joten ne me voidaan vaan quicksellata. No niin, meillä on 2500 kolikkoa nytte. Meidän pitäisi tehdä niinku enää 10 maalia online-peleissä, niin me saadaan siitäkin miksattu paketti. Mä muistelin jotain sellaista, niin sitä me lähdetään nyt lähtemään vaikka 10, että voittoa mun tällä joukkueella. Ja toivottavasti mistä onnistaa siinä. Ja käyn nyt ihan ensimmäiseksi tuottamaan paljon tuo mun Emiliano Insua. Niin kuinka monella kolikolla me saataan se myytyä, että mä oon tässä lähempänä sitä 1 kultapakettia. Siinä. Tää on muuten tosi nopea tää FIFA Worldin haku. No joo, mä uskon, että me saadaan se 500 aika nopeasti myytyä. Sitä 3 tunniksi. Nähdään miten se tulee myymään, mutta en mä tiedä, ehtiikö se tän jakson aikana vielä myydä. Laitetaan skuodi kuntoon, mennään ottamaan se voitto. Mä oon taas vähän ruosteis varmaan. Niin, se myi hetkessä. Siis se myi hetkessä. Miks mä pistin sen niin halvalla? Mä olisin saanut varmaan sen 1000 myytyä. Ainakin me saatiin se heti sitten myytyä. Me joudutaan lähteä näköjään ihan kammottamalla chemistry vähän fitness syistä, niin meidän seuraava ottelu, mut no. Toivottavasti mä nyt onnistuttais silti. Joka silloin, niin sillä ei oo mikään, sillä on Andre Syrve ja Plasmatuidi Consoli, Juan Carlos Pelho, Enrique. Sillä on aika vaarallisia pelaajia, mutta sen kemistri on vielä muakin huonompi, joten mä en näe tätä vähän voittamattomaksi joukkueeksi kumminkaan. It's match time. Martin Tyler here and Alan Smith with you as always to describe it. And we're looking forward to something special today. Siis nyt oikeesti nämä pelaajat alkaa olla tässä pelissä jo hyviä. Viime pelissä mä vielä pystyin tekemään mitä mä melkeinpä tahoin, mut nyt siis joo. Joo, mulla ei niinku mitään chanssia tässä pelissä. Hyvä veto muuten. Ei mun edes ollut vielä tarkoitus vetää, mutta aika hyvin se lähti. Mikä syöttö? Felliton! Svetikol! Tolppa! Ei! Ja tässä on jo nyt erä loppumassa. Emme muista, että näin lyhyt on. Hyvin löytyy. Herrera! Vittu! Keskitä! Sit pusku! Ei! Ei, mikä läpisyöttö, mut Felliton ei ihan päässyt siihen. Tää Felliton on kyllä hirveä peto, siis se siis on ihan mun ylivoimasti paras pelaaja. Andrian, pidä palloa! Mikä maali! Mikä maali!
Tilanne ohi. Mutta me voitettiin. Enää yksi voitto, niin me noustaan Divari 7. Me varmistettiin muuten jo noussut Divari 7, mutta siis voit, Divari 8 voitto. Me saadaan 450 lisäkonssia näköjään. No okei, me nyt saatiin silverbacki kumminkin. Otetaan nyt tää tästä pois alta. Saatiin espanjalainen CM, se kelpaa hyvin meidän joukkoeseen. Tän kaverin mä yritän nyt myyä. Ja vaikka nyt tänkin. Mä itse asiassa pistän molemmat 150-300. Niin, jos mä ne molemmat saan myytyä, niin silloinhan mulla on jo 5 000. Joten siinä toivottavasti ne myy. Tuohan mulla onkin joku juttu. Redeem now. Noin. Ja me toivottavasti ei vaan mixed contract back, vaan mixed player back. Se on mixed contract back. No, okei, kyllä mä senkin otan ihan mielelläni, mutta mä haluaisin niinku uusia tähtipelaajia. Mä sanoisin, että mä lopettelen nyt tähän tän jakson. Nää fuckit, mä vedän vielä yhden pelin. Tulee ehkä vähän pidempi editointi, mutta ottaa nyt huomioon se, että mä en välttämättä tuu tekee kumminkaan tätä enää niin paljon ja tuskin tuun pääsemään tätä läpi, niin ois se ihan kiva nyt. Niin, vetä vielä yksi matsi tähän päälle. No niin, eiköhän mennä peliin. No niin, tässä on mun vastustaja. Silläkin on velliton. Ei, sillä on velliton, sillä on valkat, sillä on villian. Holy shit, sen oikea puolta OP. No niin, meidän pitää voittaa tää. Herrera! Ei, siinä oli hyvä paikka. Vargas! Ei, mikä torjunta toi oli? Miten se torju tolle? Miten mä en edes reagoinut tohon millään tavalla? Mä vaan mietin jotain asiaa. Siis oikeesti toi on varmaan pahin paikka kuin pelissä. Miksi me syöhtiin tosta? Ei oo totta. Sitten se tulee Bellitonilla. Nyt on Belliton housussa. Taas mä syötän niinku ihan väärän. Pitsi. Ei, mitä se torjutaan? Ei oikeesti, jos tää päättyy tasuriin. Jep. Vittu, se jää sit vikaa peli. Joo, no, tota noin. Tähän mä sit lopetan tän jakson ihan oikeesti. Ja tota, jos tykkäsitte, niin tykätkää toki videosta ja tilatkaa mun kanavaa. Näitä tulee vielä. Mä yritän vielä tehdä näitä jaksoja lisää, mutta totta kai FIFA 15 tulee varmaan vähän ainakin hidastaa tätä, mutta mä olin Tontsa ja moikka moi.